Jolla. Noniin. Hello! Tässä PPG Stupid Player. Eseilynen siellä. Sano moi. Moi. Kävellään. Saatanan byffe. Niin. Tässä ollaan menossa rillaamaan. Rillivehkeet. Meillä on Doge mukana. Sepi! Sepi! Sero! Sepi! Kato. Moikka. Nyt sä tajusit, mistä on kyse. Tässä kävellään, mennään tekemään ruokaa. Kaikki läskiperseet nyt ylös sieltä koneelta liikkeelle. Aivan helvetin hyvä keli. Mikäpä tässä? Tee joku erittäin kaunis posee tähän. Oi, että sä oot ihan... Erittäin kaunis. Eikö kaunis paikka? Tämä on meidän kotikontumme. Minä käyn ripuloimassa tänne joka aamu. Hyvää paske. Siinä on satana paska. Siinä se möyri. Vittu jes. Koira unessa möyri paskassa. Me joudutaan pesemään se. Fuck yeah. Damn, it feels good to be a gangster. Don't do that, Doge. Yeah. Elikkä me olemme minun vanhempien luona. Älä puhu kirjakielellä, se on hirveä. Sen kun puhut. Minä on vanhempien luona olla. Yes. Näistä sitten aletaan tekemään evästä. Vähän kaiken näköistä. Muistakaa. Vihreä on hyvä. Muuten sitten vaan täyslihaa. No siinä on punaista, mutta se on melkein vihreä. Kaiken näköistä. Täällä meidän grilliherkut valmistuu. Tämä on minun. Elikkä tuolla on tommoista täytettä sisällä. Noissa kasvispihteissä mozzarella ja arykkoottaa tomaattia, mitä on myös näissä kanoissa. Aika nami. Ja tuolla on vähän niinku tommonen itämaisesti, tai minun mielestä itämaisesti maustettu kana, joka tuoksuu ihan taivaalliselle. Ja täällä meidän koira vahtii, että kaikki hommat tulee hoidettua. Hän on maailman läskeen koira, koska on niin perusä ruoalle. Sitten täällä Nikke valmistaa jotakin. Mitä sinä, Nikke, teet? Karamellisoitua sipulia. Eikä tässä muuta ihmeitä. Paistatko sä ne pannulla? Kyllä. Ei siinä tarvitse muuta kuin laittaa vähän sokeria, vähän ehkä laitan suolaa ripaukseen ja sitten pannulla. Easy. Kermaperunoita. Kuka sieltä tulee? Kisu! Kimi! Ei kiinnosta. Todella iso kissa. On se läski. Imi! Imi! Kissa ei kiinnosta. Kerro meille, mitä nyt tapahtuu tässä kokkihommassa. Onko nää sokia? Me ollaan rillaamaan. Nytkö se tapahtuu? Onko nää lääke? Oh.
Niinpä vähän ajattelin. Joko syvä? Kohta. Täällä on täytetty kana. Tuolla se on se täyte sisällä. Sitten meillä on niitä sipuleita, salaattia. Nätin näköisiä tuli perus. Ja täällä on kermapotut. Jossa on tankoparsaa, ihanaa grillattua tankoparsaa. Ja täällä on lisää kanaa sekä kasvispiivi. Mitä täällä on? Nyt päästään syömään. No niin, nyt ollaan käyty syömässä. Hyvät eväät, ruoka, parempi mieli. Nyt sitten kotia päin. No niin, kotona taas. Jes. Niin. Sohva. No niin. Takkara katsomisesta. Kattokaa, kun tuli heti kerran rapsuja. Koira tuli kerjäämään rapsuja. Hyvä läski vauva. Vammainen koira. Mutta kiitos kun katsoitte. Tässä oli meidän helatorstai-suunnitelma. Mitäs teille kuuluu? Linkatkaa kommenttina tohon kenttään alhaalla. Jättäkää tykkäys, jakakaa ihan mitä haluatte. Mua ei oikeastaan kiinnosta. Mutta näillä eväillä lähdetään helatorstain päättämiseen. Me mennään pelaamaan vähän One Piecea ja käykää katsomassa meidän Twitch-kanavalle. Joskus silloin tällöin kuvataan sinne. Twitch.tv/Pink Butterfly Gamers. Sano moi. Se vaan haluaa rapsutuksia. Jepi, katso tää, ketä on? No voi. Niin. Käykää katsomassa. Jätän kaikkia linkkejä alas. Se on moro.